No niin, Bolle. Lähes 2 vuotta sitten edellinen liigapeli ja nyt sitten taas vaihteeksi täällä pelikuvioissa. Mikä fiilis jäi? No kiva oli päästä pelaamaan, kyllä se vähän yllätti tuo vauhti, että treeneissä nyt ei kuitenkaan hirveän montaa treeniä vielä on miesten joukkojen kanssa, niin vähän yllätti, mutta kiva oli päästä pelaamaan. Mikä on 2 vuodessa muuttunut näissä kuvioissa? No ei kai niissä ole mikään muuttunut, samanlaista peliä se on, mutta... Oli tosiaan erilaisten vammojen takia pitkään pois, niin miksi se paluu tapahtui täällä Mosanmäellä eikä vanhan seuran väreissä Espoossa Oilersissa? No siinä tuli se välivuosi siihen ja sitten mietin selkeä, että mitäs nyt tehdään. Ja täällä sitten taas on toi fysiikkapuoli on ainakin niin hyvä sälli siellä taustalla, että se oli todella iso syy siihen ja nyt ainakin tähän asti näyttänyt toimivan hyvin. Okei, pelasit Jospaa vastaan pari erää ja pääsit heti tuikkaamaan maali. Se oli ihan kiva saada onnistumisia, mutta ei se peli nyt ehkä muuten ollut vielä hirveän valmista, mutta kiva oli päästä pelaamaan tuttujen kavereiden kanssa ja onnistumiset on aina mukavia. Kiitos. Kiitos.